Tervehdys kaikille! Se olisi Jusu täällä taas, ja tänään me tehdään jotain tosi pahaa. UCS on ihan paskaa, ES ei voi enää niinku juoda, ES ei voi tukea, sä et voi ostaa ES kaupasta. Joten meillä on tänään testissä kaikki megikset. Mä sain nää synttärilahjaksi, muutenhan mä en tämmöstä paskaa ostaisi, että kiitos Annalle ja Hyperille. Meillä on täällä viinilasi, ja me taistellaan kaikkia megiksiä vastaan. Me ei maistella, me taistellaan. Täältä löytyy normimegis, mangomegis, sugarfree megis, strawberry lemon eli mansikka sitruuna. Kyllä, ne on ne sanat suomeksi. Ja toinen on marjat. Marjamegis. Linnu heräs. Hei linnu. Joo, no eikä siinä vittu. Maistetaan ekaa megistä, mikä on normimegis. Tätä mä oon juonutkin jo. Katsotaas tästä. Ääni. Ei mitään ääntä. Tästä ei tullut semmoista hiilihapposuhinaa. Sitten katsotaan väri. Tommonen tuore kusi. Tuoreen kusen värinen. Tuoksu. Tää on niinku ES, mut tosi makea hajune. Niinku tosi makea hajunen. Harva edes tietää siis, että ES ja Megishän tehdään samalla tehtaalla. Siinä uudessa ES:ssä jostain syystä ei lue enää sen tehtaan osoitetta, mut vanhassa ES:ssä luki ja Megiksessä lukee ja se on samassa paikassa. Se on toi vitun Netherlands. Mä en tiedä miten se näkyy, mutta se on tuolla Hollannissa semmonen tehdas, mistä voit tilaa omia custom-juomia. Ne tekee ne. Mut maistellaan normi megistä. En mä tiedä, mulla ei oikein mitään sanottavaa tosta. Toi on kyllä, on se huomattavasti pahempaa kuin ES. On se. Mä en tiedä kyllä uuteen ES verrattuna. Mä en oikein muista miltä se maistuu. Mut on tää huomattavasti pahempaa kuin ES. Tää on jotenkin tosi makeeta. Mut sit tässä ei oo yhtään hiilihappoja. Tämä on mun analyysi asiasta. Seuraavaksi vuorossa. Keltainen megis. Mä pistän tän tätä mikkiä vasten, te kuulette tän ASMR-tölkin avaaminen. Sieltä tuli vähän suhinaa. Hän suhisi. Katsokaa, kun mä kaadan nää kaikki megikset tähän pöydälle. Okei, tää ei nyt tuoksu enää yhtään megikselle. Se on hyvä nää... Kaikki sekoittuu nämä kaikki megikset, sinne jää aina liraus sitä edellistä, niin saadaan semmonen megissekoitus. Tarkenna. Tää on tämmöstä, tää on vähän keltaisempaa ja tässä on selvästi enemmän hiilihappoja kuin tää suhahti. Tää on tämmönen, semmonen, että oot pidättänyt kusta vähän pidempään, niin se on sen värinen. Tämä on aika hyvää. Tuossa tulee vähän mieleen se keltainen monsteri. Se tulee vähän mieleen, varsinkin tuosta jälkimausta. Tämä on aika hyvää. Okei, tämä menee listalle. Unohdin antaa arvosanat, niin eka megis 0-5, toka megis mä annan tälle 2-5, koska tämä on megis, mutta maistuu hyvälle. Tää ei maistu megikselle yhtään. Tää maistuu sille mangolle. Kukaan olisi voinut kuvitella, että se maistuu mangolle, jos siinä lukee mango. Seuraavana vuorossa meillä on sugarfree megis. Tää on kaikkien läskien lemppari, koska ootteko ikinä nähnyt laihan ihmisen juomassa laittikokista? Ette oo. Noniin. Ei sihinää. Tässä oli sama kuin OG megikses. Ei sihinää. Maistetaanpa sokeritonta megistä. Maistuukohan tää uudelle ES:lle yhtään, kun mä oon kuullut, että aika moni sanoo, että uusi ES maistuu ihan sokerittomalle megikselle. Joo, tää ei haise oikein millekään. Ei tää kyllä uudelle ES:lle maistu. Tää jotenkin ei maistu vittu millekään. Tosi omituista. Ei maistu vittu yhtään millekään. Tää on vitun paska megis.
Okei, kyllä se ehkä vähän maistuu, mutta mä annan tälle kanssa 0/5. Tai itse asiassa tää on negatiivinen 2. -2/5. Nyt mennään näihin erityismegiksiin. Meillä on ensimmäisenä mansikkasitruuna. Jumalauta, se on punasta. Tää taas on tämmönen kusi kupan jälkeen väri. Suurin piirtein ton värinen kusi. Piskeil. Mikä keltainen sinä olet kusiasteikolla? Okei, tästä tulee semmonen tehotuoksu, jos tiedätte mitä teho maistuu. Meinaan se maistuu ihan vitun hirveelle, se on ihan vitun pahaa. Hyi helvetti. Noniin, mut... Tässä on semmonen vitun tehomaku kyllä. Tää maistuu ihan vittu teholle. Mitä helvettiä tää nyt meinaa? Tää piti olla mansikka, sitruuna. Mä maistuin ehkä ihan pikkusen sen mansikan, semmonen ihan pieni vivahde jälkimaussa, mutta ei kyllä, hyi saatana. Tää menee suoraan roskikseen. Tää oli itseasiassa vielä pahempaa kuin toi Sugar Free Megis. Mä annan tälle -5/5. Hyi helvetti. Onks joku, joka tykkää tästä oikeesti? Juoko joku tätä epäironisesti? Ja vittua lapset. Sitten meillä on vuorossa viimeinen Megaforce. Eli berries. Tän pitäis maistua siis... Ne on vihanneksia, ne ei oo hedelmiä, ne on marjoja, kyllä. Hyvin pienet sihinät. Okei, tää on taas... Tää on taas tämmönen tehosmel. Onks nää pikkumegikset vaan tehoo? Hyi vittu. Tää on tämmönen... Tää on vielä verisempi kusi. Tää on tämmönen... Cock and ball torture kusi. Mitä tarkoitat, että kiveksiä ei voi epäkiduttaa? Okei, tossa oli vähän se teho, semmonen tehovivahde. Pieni tehovivahde löyty, mutta tää ei ollut niin paha. Tää on silti, tai no en mä tiedä, tätä mä voisin ehkä jopa juoda. Tää on niin kuin ihan ok verrattuna tohon toiseen. Toi toinen tuntui siltä, että mulle tulee siitä välitön päänsärky. Tää maistui siltä, että tää on tosi pahaa, mut mä voisin juoda sen, kun se on ilmanen. Mä annan tälle -1/5. Ei, mä annan tälle 0/5. Joo, 0/5, ihan hyvä. Tai no. No okei, tää kyllä kauhean hyvä. Tää on aika pahaa kyllä. Mut vähän, mä vaan hämmentää, kun noi kaikki oli niin pahan makosia, mutta oli vähän parempaa. No joo, siinä oli kaikki megikset. Mä sanon kyllä, että tää oli ehdottomasti paras. Tää vitun mango. Tämän autin. Ja ehdottomasti pahin oli tämä vitun keltainen pikkunen purkki. Tää oli ihan vitu hirveetä. Tilatkaa kanava, että saadaan vittu 100K. Ja tykätkää videosta ja kommentoikaa alas, että mikä on paras megis. Se on jo editti Jusu täällä taas. Mä tajusin, että nythän mulla on kultainen tilaisuus maistaa jokasta megistä yhtä aikaa. Eli pistetään liraus jokasta tänne ja tyypataan miltä se maistuu. Onko paras megis kaikki megikset? Ken ties. Ai että. No niin. Tää on oranssia. Tämmönen tosi tumma oranssi. Okei. Haju. Okei, tää saattaa räjäyttää teidän mielen, mutta tää haisee siltä. Kuunnelkaa. Tää haisee siltä, kun olis pistänyt kaikkia megiksiä yhteen. Mä haistan tässä sen vitun tehon, ja sit mä maistan tässä ton mangon. Okei. No
Okei, tää on hyvää. Tää oli paras megis. Tää on ehdottomasti paras megis, mitä vittua. Epäironisesti paras megis. Mitä tää meinaa? Tää ei edes maistu siltä, että tais vaan jotain random kusi juomia yhdessä. Tää maistuu niinku oikeille juomalle. Mitä vittua? Megaforce Company. Tässä on teille bisnesidea.